oloa sukelluspukussa? Se varmaan sopii enemmän tähän mun elementtiin, että pystyy edelleen olemaan jäällä ja mä en ole hirveä speedomies, niin pysyy ne hyllyllä. En mä tiedä mikä se oikea sana siihen on, mutta se ei ollut hirveästi stressiä joukkueessa ja ei tarvinnut hirveästi miettiä ja pystyi vaan nauttimaan siitä pelaamisesta ja keskittyy vaan niin kuin tähän joukkueen hommaan ja ei tullut semmoista niin kuin ulkopuolista mitään hirveästi ja sitten kun sitä alkoi tulemaan, niin pystyttiin pitää se pois. Meillä oli hyvä ryhmä siihen, että me pysyttiin koko ajan yhdessä eikä hirveästi niin kuin muutettu meidän ajattelumaailmaa. Vastustajan poliisi. No en mä ollut vahingoniloinen, mutta iloinen mä olin kyllä. Kaikki tapahtui aika nopeasti. Koko kausi meni aika nopeasti. Ei sitä ehtinyt hirveästi sillä ajattelemaan vasta kuin kauden jälkeen. Se muistokas kausi. Me vaan mentiin eteenpäin päivä kerrallaan. Ja se on semmoinen niin sanottu snowball-effekt, mikä siinä kävi. En mä tiedä, kaikki asiat loksahti paikoille ja itseluottamus ja kaikki meni eteenpäin niin kuin piti. Niin se on vaikea välillä, kun pääsee siihen flowhun, niin se on vaikea pysäyttää semmoista. Totta kai äiti on aina ikävä. Sen verran kauan ollut pois myös, niin se on ehkä vähän siihen, tai on tottunut tietysti, että on poissa perheestä ja tälleen näin. Ja tulee itsellekin pikkuhiljaa ikää lisää, niin se on varmaan ihan normaalia, mutta joo, totta kai äiti on. Ei ollut helppo alku, että yksi peli kotona hävittiin ja sitten oli paha road trip, että tietysti ei se mennyt niin sillä lailla, mitä me ajateltiin, mutta me ollaan ihan ok paikassa tässä, näin meillä on 5 peliä kotona ja hoidetaan hommat kotona, niin kaikki on taas ihan hyviä, kaikilla on hymynahmalla, että se on, sillä se menee, että kaikkia pelejä voi voittaa ja tietysti on aina helpompi hävitä pelejä, jos saat se yli 500 yläpuolella, että se, sillä se menee. Numeroille yleensä, ja jos tarvii valita, niin musta. 8, 10, 11, 13. Aina kun mä pelaan numeroita, niin ne on yleensä aina otetaan. Ja mulla on osunut muutamia kertoja niihin, niillä ollaan menty. No kyllä mä ajattelin yli 20. Mä en ole hirveästi sillä, että yleensä mä istun muutamalla sadalla ja sitten mä oon muutaman kerran voittanut pari tonnia. En ole mikään semmoinen sillä, että lähtee hirveästi lapasesta. Että ihan vaan hupia varten niin pelaillaan ja se on ihan hauskaa. Ja sitten jos pari sataa siinä hävii, niin ei sitten tarvi hirveästi sitä stressata. Pelaa vähän se ja toivottavasti voittaa ja sitten pelataankin kasinorahoille. Se on siis ihan yksilöllistä taitoa ja semmoista, että itse niin kuin näkee ja ymmärtää, että mitä pystyy tekemään itse enemmän. Että jääkiekko on paljon reagointia ja reagointi tulee muistista aika paljon, että tulee tiettyjä tilanteita, niin muistista tulee tehtyä ratkaisuja silloin tällöin, kun on vähän aikaa. Ja kun sä näet, että mitä sä pystyt tekemään erilainen, niin se auttaa ainakin mun henkilöllistä pelaamista, että näkee, että mitä pystyy tekemään paremmin ja mitkä ratkaisut on parempia. Vaikka ei tule vääriä ratkaisuja, niin pystyis tekemään parempia ratkaisuja. En usko. Musta tuntuu, että Parkanri ja Föri haluaisi olla meidän joukkueessa, mutta meillä on rosteri täynnä, niin ei mahdu, mutta täällä se aina pyörii aina välillä. NHL tulee tämmöiset säädöt, että voi olla tietty määrä pelaajia. Ei ole vielä päästy siihen movie elokuvaklassikkoihin, missä eläimet yhtäkkiä tulee pelaajat. Tai sekin jossain onnistuu. Ihan mukava pieni koira, että ei. Ei mitään pahaa tiedä. Ihan siinähän se
Nene. Loistava nimihän on. Sanotaanko, että kun mä menen kotiin, niin yleensä yksi ensimmäisistä ruuista, mitä tekee mieli, niin on kebab-ravintola tai sitten äidin tekemä kana. Kana on aika hyvä. Tällaisia broileria laitetaan vähän uuniin ja siihen vähän perunoita, yleensä uusia perunoita on kesäaika. Ja se on loistava vähän siihen puolukkahilloon myös siinä, se toimii hyvin.